se jippo, koska tämä on niinku tavallaan tää on lastenkirja kuitenkin, sinne pitäisi olla jonkunlainen koukku. En tiedä, onko ne hyviä vai huonoja, mutta jonkinlainen koukku. Ja jotenkin myssyihin liittyvä tai hattuihin liittyvä juttu. Ja oikeastaan se lähtee sieltä liikkeelle. Sitten kun mä oon sen keksinyt, että mitä tässä jutussa niin tavallaan tapahtuu, niin sen jälkeen mä menen yleensä tietokoneelle ja alan kirjoittaa sitten. Ja mä teen siihen tämmöisiä aukkoja, että okei, pistetään tohon kohtaan kuva ja tohon kohtaan kuva. Ja sitten mä sijoittelen ne teksteet kuin ne. Ja sitten, että niitä tule niinku liikaa. Mulla tuppaa vähän tulee liikaa tekstiä. Sitten mä yleensä kiikutan sen otavaa ja sitten kauppalakati lukee sitä siellä. Ja monesti mä menen sinne pohtiin jotain, jos mulla on joku ongelma, että mä pääsen eteenpäin jostain, niin mä kertoon ongelmani siellä. Ja se usein auttaa, että pääsen paasaan ja puhuu siitä jutusta ja joku vähän niinku antaa feedbackia. Niin ja mä en tiedä, joku vapaus ja letkeys siinä on siinä luonnoksessa semmoinen, jota aina niin kuin miettii, että miksi mä en tee pelkkiä luonnoksia. Mutta kyllä tässä kuvan tekemisessä joku semmoinen taika on, että kyllä mä niin kuin yhä, vaikka mä oon tehnyt tätä ties kuinka kauan tätä hommaa, niin aina mä niin kuin tykkään siitä, jos mä tykkään jostain kuvasta, että nyt tuli hyvä, nyt tästä tuli tosi hyvä kuva. Mä rakastan paria väriä enemmän kuin muita. Mä tykkään semmoisesta tiilen väristä, jota me kutsumme nimellä satula. Toinen väri on tää tämmönen lyijyn sininen, jota hyvin usein on suomalaiset talvimaisemat. Mulla on vallan sitä aika paljon. Ja ukkospilvet ja kaikki se. Se on ihana väri. Tää oli poikkeuksellisen suuri työ kyllä, että varmaan suurin tai ainakin lähes suurin kirja, mitä mä oon tehnyt niin kuin noin työmäärältään. Mutta kyllä tämä nyt aika iso homma, kun mä tästä olen jollakin lailla tyytyväinen tähän kirjaan. Onhan tämä nyt vähän niin kuin olisi tämmöisen lopputyön tehnyt ja tohtoriväitöskirja olisi nyt tehty. Et hieno juttu, että nyt ei ajatella enää historiaa ollenkaan, nyt saa elää taas tätä päivää. Pääsee taas nykypäivään kiinni.